Moi, se on Teemu täällä. Tänään katsotaan, että mitä uutta tähän PVC on tullut. Tosiaan, tässä on taas pieni hetki mennyt siitä viime videosta. Tänne on tullut uutta osaa, kaikkea jarrut on nyt toiminnassa. Sitten tänne on kaikki lokarit tullut kiinni. Toi vedetty poikki. Takavalo on kiinni. Nippari. Tässä on tänne on tullut tämmönen. Sitten täällä on etuvalo tullut ja karvanopat totta kai. Uusimpana tää sivukappa. Juustosakalit. Niin, tää on kaikki nyt hyvin toiminnassa. Se oli Teemu täällä. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!